Kato, toi minkä mä katkasin, niin mehän voidaan ottaa sen. Ai. Painaa. Mitä sä teet? Sä teet. Joo, nämä heidät kun... Ponnista! Saiko sä? Se lensi ihan vitusti. Älä lensi ihan sikana. Joo. Tossa on jäänyt. O hiljaa nyt ja tuu! Tulee plaani. Pidä kiinni. Ihan pohjille. En mä tiedä. Se lahos vitusti. Toinen oli ihan rete, kun toi oli nuori äijä. Toi sanoo, että tää on hyvä. Noniin, nyt lähtee sitten käsistä aatsilla. Onhan siistiä homma. Pidä kiinni siitä. Nyt tulee. Ai! Se ei kun tullut pitkälle. Telemarkille. Ai! Sattuu varmaan ihan vitusti. Sattuko? Se jäljet on mihin se tuli? No noin, tossa noin! Se tuli ihan vitun pitkälle. Tapsa taskuun. Ei tapsa käteen. Oh. Ei jumala. Noniin. N. Y. T. Nyt. Jätte!